Siis voi helvetti. Tää matka on ollut tähän asti yksi katastrofi. Mutta nyt on hieno kynä. Keelikyneen etän voi kuulemma pyyhkiä. Nyt mä alan täyttää näitä lomakkeita niin, että varmasti pääsen koneeseen. Missäs ne onkaan? Se on lauantai-ilta ja kohta mä yritän nukkua. Nimenomaan Jetrolle matka onnea ja älä kuole siihen, että kookos tippuu päähäsi puusta. Kyllä. Mun kuolema, mä haluan. Koko videon pointti, miten menee reissu? Päin helvettiä. Kun tarvit vettä, niin sitä saa hanoista. Ainakin mä pääsen nyt lentokoneeseen. Katsotaan, kuka tulee vielä estämään. I drink to that. Mulla ei ollut mitään käsitystä, kuinka paljon täällä on eri vaiheita Berliinin lentokentällä. Hyvät tulin ajoissa liikkeelle. Ehdin lentokoneeseen. Pääsen sinne. Tuntuu ihan siltä, että musta koko ajan haluttais päästä eroon. Mutta tämmöstä tää vaan on. Fly scoot. Tommoseen. Minimalistic. Joo. Tämä on ahdastuna. Passi tarkastettiin varmaan 10 kohdassa. En muista, että olisin ollut 13 kilometrissä näin kirkkaana päivänä koskaan. Toi aurinko näyttää aika sinertävältä, ellei vihreältä. Melkein kuin olisi stratosfäärissä. Tänään pitäisi olla se päivä. Pääsenkö ineen? Hei Pasikka, voi voi kiva tuntea. Miks mä istun aina siiven kohdalla? Näin halvoissa koneessa ei oo töllöjä, vaan pitää leikkiä omalla puhelimella. Tuolla on Kanto-niminen kaupunki ja mä haluun käydä siellä. Moi Saigon. Kohti uutta kotia. Se hiljasta. Todella hiljaista. Mä pääsin maahan. Mä nyt vaan kävelen tätä lentokentältä pois ja tää on ainoa reitti kävellä. Very nice. Siitä sitten vaan yli. Helppo homma. Otin tollasen kyydin kahdessa kiireessä majapaikkaa. Se meni aika lujaa. Uuteen kotiin. Se onkin aika. Hei, hän jees. Tää on marmoria. Ei tää iso, mutta... Tää on 10 per päivä. Nää hanskat on aikansa elänyt. Mä en tarvii niitä. Toto! Uuhee! Toto! Olipa kiva käydä suihkussa. Siis kyllä tää, jumalauta, tää voittaa lentokentän. Ole aivan ihana. Täti oli esittelemässä tätä. Ja se toi mulle vielä perässä tämmöstä pöperöä. Tää on ihan luksusta. Katsotaan miltä näyttää ikkunasta. Mitä vittu? Onko tää verhoja vai? Musta.